Taas ollaan siikan paikoilla. Nyt kokeillaan ihan uutta juttua, eli katkarapuja. Tää on kuulemma se salainen ase oikeesti, millä ne nostelee tuosta rapuja. Eli tää pitäisi saada ihan tuonne pohjan tuntumaan. Se kala käy pohjasta hakemassa sen. Voitais tänään kokeilla, että miten tää toimii. Mä kyllä käyn ensin siellä paikalla, missä oli niitä isoja siikoja. Mennään kyllä sinne ensin ja syötetään niille kuitenkin katkarapua. Katsotaan, että ottaisiko ne kunnolla kiinni siihen. Mä nyt kevyesti keittelin noita, kävin kaupasta ostaa ja en ehtinyt kotona mikrotella, mutta kokeillaan katkarapua. Mä laitan tämmösen pienen omatekoisen morri ja siihen sitten palaa katkarapua ja sitten lähdetään kattoon tosta, että kuinka iso siika sieltä tällä kertaa tulee. Tämä tuli innokkaasti. Irtosi. Tämä otti innokkaasti kiinni. Toinen. Täällä onkin voi olla mukava väsyttääkö. Tää joustaa sen verran, pääsee vähän niinkö myötään näitä potkuja. Jes. Päivän eka. Toinen. Tää on miellyttävää. Tää on varsin miellyttävä homma. Täällä ei ole venneitäkään nyt eikö 3-4. Tietenkin voihan sillä, että porukka on töissä. Tuossa on ainakin melko meteli. Siihen tulee 25 vuonna asuntomessualue tuohon mun selän taakse. Ja tähän piti tulla kelluvia taloja. Mä en tiedä tuleeko niitä taas. Välillä on puhuttu, että ei tule ja välillä joku siltä tulisi. Jos se olisi kelluvaa taloa tuosta sillan alapuolelta, niin voisi omalta terassilta onkia siikoja. Olisi se tavallaan kätevä. Siihen tulee tosiaan uusi silta ja tuossa sillan alapuolella on myös hyviä paikkoja. Mä en ole siinä käynyt nyt ollenkaan. Tuossa näkyy nyt siika 4-5 metrin päässä. Lähdetään sitä tavoittelemaan. Lähdetään sille morri. Nyt morri laskeutuu sieltä ja siika kiinnostuu. Lähtee perään. Ottaako kiinni, lähdetään nostamaan. Se innostuu, ottaa kiinni, kun lähdetään viemään karkuun. Ei! Kääntyi pois. Se hyvä puoli tässä on, kun tuossa on niin paljon näitä kaloja, niin sieltä joku aina löytyy, joka kiinnostuu. Tarvii teistä tavallaan olla kohdetta, kun heittää sinne päin vaan, niin sieltä joku saattaa aina innostua. Mulla on syöttinä kärpäsen toukka, mä palaan tän katkarapua sinne. Eli nyt heitään tämmöstä settiä. Katsotaan, kelpaisiko tämä paremmin. Tuolla menee mormuska ja siinä on kaloja, mutta kato, ei ne. Nyt ei taas niinku kelpaa. Aletaan nypyttää kovasti ja nostamaan. Kato, sieltä otti kiinni. Siinä se pyörii. Kaunis puolen kilon siija. Ja välillä on hyvä lähteä vetämään karkuun ne innostunut siijat. Se on vähän niinku ahaventa pilikkis. Mä tein tähän omaa soutuvenneestä sen varustelaatikon tänne reunaan, kun jossakin venneessä menee sen tasot tuolla ja sinne saa hyvin tavaraa. Mä hommasin kato kukkapurki ja metalli tämmöstä rautalankaa. Mä tekin 4-5 millin lankaa, niin täällä on tossa koukut ja tää tulee kato venneen reunaan. Ei pyöri lattialla tavarat. Pitäis kokeilla tuotakin tyyliä, miten ne muut pilikkii, eli ne menee tuohon virtaan ja ne laskee syötin pohjalle ja sitten siellä on katkarapua ja saavat sitten sitä kautta sitä kallua. Ja taimentahan täältä voisi kans kalastaa nyt, mutta se on ehkä niin epävarmaa verrattuna tähän siianpyyntiin, että nyt kun tätä tulee, niin pilkitään tätä ja tuo on hyvä ruokala syötynä. Savustettuna etenkin toimii. Puolet kiintiöstä on täynnä ja mä luulen, että tänään voisi olla se päivä, kun saataisiin kaikki 10 siikaa.
On tässä niinku keskimääräisesti niinku ihan hyvin tullut kallaa kuitenkin, löytänyt nuo paikat. Ja pidetään pieni tauko ja jatketaan kohta kalastusta. Lounaaksi meille on monta persimonta. Nää on aina jouluaikaa, näitä tulee kauppoihin. Aika jännä, ettei tän enempää ole sakkenut. Se ei varmaan tuu siika nappaa sitten. Oho. Siellä menee jotain kiloisia siikoja tuolla. Kokeillaanpa onkia samalla kuin lounassa. Voitais mitata ja punnita tuo, mikä äsken tuli. Mä luulen, että se alkaa olla 40 senttinen ja varmaan puoli kiloinen. Edellisen reissun saalin keskipaino oli mulla 530 grammaa. Jos tulee semmoista alle 30 senttistä siikaa, niin ne kannattaa nakella takaisin, mutta en mä oo saanut. Ei täältä semmoista oikein pientä ole tullut varmaan yhtään. 530 näyttää tämä. 42,5 senttiä se on pitkä. Otanpa tuosta toinen. Oho, tää on 44 senttiä. Eli siinä oli 242, 35, 38 ja 44. Keskimitta mitä se on keskimitta? Se on liki 40 senttiä. Aika hyvä. Jatketaan tuolla ongella. On mukava kalastaa, kun 3 metriä vaan siimaa ja sitten joutuu vähän taiteelle, jos isompi kala nappaa, niin alkaa jännittää siinä kohtaa, että miten sen kanssa käy. On mukavaa hommaa kyllä, kun kallaa tulee. Jos ei tulisi, niin ei varmasti olisi mukavaa. Käypä hakkee tuolla matalasta sen kiloon. Kala. Tää tuntuu niin hyvältä, kun tää vapaa katoa tälle heilattaa aina, kun se kala on potkassa. Paljon paremmalta tuntuu näin, mitä se, että jos pilkkis niinkö pilkkivaleja nostais siipasta. Ai että. On se ihanaa tää pilkkiminen. Kato minkälaista siikaa. Mistä nää saat samanlaisia kaloja näin helposti näin paljon? Et mistä? Paitsi sitten kun täällä lipotaan. Mä luulen, että silloin ne saa enemmän vielä. Tää oli 4,6, eli tää on vielä isompi kuin edelliset. Olisiko se semmonen 600 grammaa silloin? Tuolla on yllättävän isoja siikoja ui tuolla joessa. Aha, se jos yli 40 senttistä kallaa tulee, niin kyllä se aina ahvenen pilkinnän voi. No, kyllä me tietenkin isompia ahvenia olisi aina mukavien pilkkiä. Kyllä on välillä kärpäsen toukalla. Kala. Onpa äkään. Tää eestakaan sit tossa ei välillä käy tulla takaa. Vähän isompi kala. Aina vähän isompi. Saanko sitä olla tyytyväinen, kun onnistuu? Kyllä. Se olikin 4,5. Mä ajattelin, että se olisi ollut isompi, se on. Se kelepaa meille tämäkin. Mä kerron salaisuuden. Mitä matalempaan meet, sitä isompia siikoja saat. Älä kerro kellekään. Kyllä on kala. Olisiko 4,5 taas? Se vaan tuo siima vinkuu, kun se huika tuon eestakaan sitten tuolla. Ai että. Elää nyt menee sinne. Mulla loppuu siima kesken. Mulla on 3 metrin vapaa ja 3 metriä siima. Elää lähde karkuun. Siian kanssa ei ole mikään iso hätä, mutta jos se olisi taimen, niin en uskaltaisi tämmöisellä setillä kyllä kalastaa. Tää on minusta, tää on oikein hyvä tähän. Kiertävät sen verran venettä, että tällä me päästään aina niitten nokaa ettei. Kyllä se 4,5 saattaa olla. Pitempään näitä joutuu väsyttelemään kuin metri hauki. Siellä on. Siellä.
punnitaan tämä äkkiä, niin kuin lyödään sitä hengiltä, kun se muuten potkii ja lentää tämän verta. 700 grammaa. Lasketaanpa nämä, ettei pyytä liikaa. Niitä olikin jo 8. Kylmähän täällä tulee taas. Mulla lämpöliivit täällä alla. Lähinnä käsiä paleella. Aha, mulla on pienimmällä teholla. Lyöpä täysille, niin alkaa mulle ukko kiehumaan. Tässäkin nyt löytyy tämä paikka. Mä oon kalastanut tämmöstä parikymmentä metriä kanttinsa aluetta. Mä en oo täällä hartaisella alueella en oo niinku onnistunut tällä tavalla saamaan kallaa ikinä. Tai siis sillä, että no mä en oo siikaa pelikkinytkään syksyllä, mutta niinku lohenpyynnissä on hankalaa. Ahaventa, no sekin on vaikea välillä. Viime kesänä alkukesästä tuli hyvä saalis tuosta, mutta sen jälkeen kalat lähti johonkin. No jotakin haukia on ihan turha pyytää tässä. Kuhatkin on vähän sillä ja tällä, että ei oikein. Vähän semmoista pientä. Mitä sinne sitä taimenta voisi saada jonkun ehkä. Voi jossain pyytää. Siitähän se on kiinni. Pitää pyytää näitä siikoja niin kauan kuin näitä jaksaa pyytää. Tuo on se kalastus hieno laji. Lähtekää ihmisen kalalle kun ehittää. Ja vaikka että ehtisi, lähtekää silti. Joo. Joo, ihan näyttää tulevaa. Kyllähän noita jääkin tuonne vielä mahdottomasti. Mä koitan onkia täällä. Hyvä. Noniin. Heppa. Yeah. Vielä yksi, niin meillä on kiintiö täällä. Ai että, päästään lähteä kotiin. On se mahtava. Kelapa nyt saa se viimeinen siika tästä vielä. Siellä. Tärppäs. Siinä on siika numero 10. En olisi viikko sitten kuvitellut, että näin pääsee käymään. Tämä on se uskomaton määrä, mitä täällä on kallaa. Mutta ei niitä ole joka puolella. Ne on tietyissä paikoissa täällä reunoissa ja tuo keskialue on ihan tyhjä. Siellä voi olla ehkä niitä taimenia sitten. Siellä. Siika numero 10. Mä en muuten olisi näin tyytyväinen, mutta mä en ole ikinä tähän aikaan vuodesta sun kallaa. Niin kuin näin. Ja tää siikahomma, tää on jotenkin avannut taas niinku ihan uusia juttuja. Onhan täällä porukka pilikkinyt, mutta itse en oo käynyt. Nyt kun syksy tulee ja haukikausi päättyy ja paikat menee jäähän, niin täällä on avovesi, pääsee kalastamaan, tulee kaloja. Se on mukava, kun löytyy uusia tapoja harrastaa tätä. Ja multa aina kysytään välillä, että käänkö mä metäistänkö mä. No eihän minä kerkiä, kun löytyy aina tätä uusia kalastus. Syksykin on niin semmoista aikaa, mitä siinä on hauenpyyntiä ja siikahommaa. Ja pilikkihommathan alkaa väkisinkin jossain vaiheessa, mutta pilikkijäille ei ole vielä mikään kiire. Ei kannata välttämättä lähteä sinne ensijäille, kun pilikkii venneestä ja kaloja tulee. Kyllä tämäkin 40 senttinen on. Tämän päivän osalta homma on ohi. Meillä on saavi täynnä. On tää mukavampi pilikillä nostaa silti näitä mitä lippuamalla. Mä oon käynyt silloin lippuamassa tuolla joskus. Jos 25 kiloa saa siikaa, on siinä niinku yhdelle aika paljon. Mutta porukkahan myy tuolla rannassa silloin lippuamisen aikaa. Et siellä kannattaa käydä kyseleen sitten aina. Se on lokakuussa. Jäi se kilonen tänään saamatta, mutta ei se haittaa. Mä ajattelin, että tää olisi suositumpaa ollut tää homma, kun se alaku näytti, että täällä on venneitä, mutta täällä ei oo ketään. Tuosta sillan alta joku souti tuonne alas. No, ei se mitään, ei se haittaa. Tää on hyvä, että täällä ei oo muita. Saatan ne tulla, kuka haluaa. Ensinkö laskit tuosta venneen vesille ja lähdet kalalle. Ai, siinäkin on kaloja, on paljon.
ja isua siikaa. Tuossa on tuo kajakkilaituri. Siinä on siikoja heti tuossa. Tässä nyt on se reuna, mistä mä ne ensimmäiset siiat sain silloin. Vettä on 3 metriä ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin luota ei näytä tähän oikein kaloja. Ne on tuolla tyynessä. Siinä se on päivän saalis. Tästä vois katon verhot tehdä meille kotia, kun nostelis kato tämmösiä sinne roikkumaan. Siinä on semmonen 5,5 kiloa siikaa ja kyllä mä luulen, että nää tulee syötyä. Niin kun perkkaa vähän suolaa sinne ja ei muuta kuin heittää savupönttöä. Makia homma. Mä alan perkkaushommia ja palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Ja käyköhän pilikkiä tämmösiä siikoja, niitä on tuossa joessa. Mut palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Mulla on tässä vähäksi aikaa hommaa, niin nähdään. Kiitoksia, moi!